niin, tässä vieressäni on Marko Vihreä, moottoriurheilun kuuluisa promoottori. Oot sitten pistänyt tämmöisen pikkutapahtuman tänne myllyyn pystyyn. Kerro lisää. Joo, tosiaan on tietysti kiva tolleen, että minä olen laittanut pystyyn, mutta joo, okei, olen tapahtuman idea ja hoitanut aika paljon asioita tästä, ei niin sanotusti promoottorina, mutta Turun seudun moottoriurheilijat on tässä sitten se virallinen järjestäjätaho, ja heillä on ollut tosi suuri rooli tapahtumassa, että ollaan saatu pari yötä meni, että rakennettiin rataa tänne, ja nyt viikonloppu kokonaan pyöritetty tätä showta myöskin, eli trial-ajonäytöksiä, 1,5 tunnin välein vartin näytöksiä, ja sitten on lasten koeajorataa, ja sitten on tuommoista näyttelytoimintaa, siellä on vähän mopoja ja moottoripyöriä ja mopoauto esillä, ja on rakennusfirmaakin, että on laji ulkopuolelta, ja Kärsserin painepesureita ja muuta. Joo. Eli tämmöinen koko perheen tapahtuma on käynnissä. Siis niin, todellakin, siis se on aika vaikeaa, olisi yksin tehdä näitä, mutta totta kai tarvitsee tähän myös kerhon apua, ketkä on auttanut sinulta radan kanssa, mutta myös yhteistyökumppaneita. Joo, tosi mukava. Ensinnäkin tietysti kauppakeskus Myllylle täytyy antaa todella iso kiitos. He ovat olleet todella myötämielisiä heti ensimmäisestä puhelinsoitosta lähtien ja ollaan saatu junailtua kaikki asiat kuntoon ja he ovat olleet mukana auttamassa kaikenlaista toiminnassa ja nyt on tietysti enää radan purkaminen kyseessä, mutta sitten on myöskin yhteistyökumppaneita. Valitettavasti en pysty nyt luettelemaan kaikkia tästä suoralta kädeltä, mutta tosi mukavasti ja vaikka tehtiin tiukalla aikataululla, nopeasta, ei ihan päähänpistosta, mutta nopealla tavalla kuitenkin. Selitäs vähän enemmän, että minkälaisia kuljettajia täällä on ja mistä tämä idea oikeastaan niin kuin lähti? No idea lähti oikeastaan siitä, että mä oon jo useampana vuotena miettinyt, että jonkunlainen sisätapahtuma olisi kiva järjestää. Sitten on ollut Turun moottorikerhon ja Turun moottoriurheilijoiden kisoja järjestelemässä siellä. Ei ehkä ihan näin merkittävässä roolissa, mutta että motocross- ja supercross-kilpailuja pääasiassa ja ollaan niitä tehty. Sitten me tuli vaan nyt tuossa ennen joulua, oli, että ei vitsi, että nyt mä sitten otan härkäsarvista ja kerrankin mä soitan heti jonnekin ja kysyin, että onnistuuko. Ja oltiin myötämielisiä täällä tosiaan kauppakeskus Myllyssä tähän hommaan. Ja sitten kuskit, ketä tuossa oli, Joa Hindren on ollut tosi iso apu. Hän on käynyt pääkaupunkiseudulta useamman kerran täällä. Että ollaan oltu palaverissa ja mietitty tätä ja rakentamassa rataa hän on ollut sitten. Eli Hindren itse on lopettanut uran tuossa jo 10 vuotta sitten, mutta Suomen menestynein SM-tason kuljettaja, eli 12 Suomen mestaruutta hänellä. Ja tuo nykyään Vertiko ja Skorpa ja Ossa pyörii maahan ja sitten on Norjan juniorimaajoukkojen valmentajana. Ja Joa itsekin on sitten tässä meidän näytöksessä mukana. Ja sitten on Timo Myöhänen kuljettajana, joka on sitten taas tällä hetkellä Suomen ainoa kansainvälisiä kisoja säännöllisesti tai käytännössä koko ajan ajava kuljettaja, eli EM-sarjaa ja MM-sarjan kakkostasoa kiertävä kuski. Ja sitten oli pari junnukuskia, eli Niko Nurmio ja Leevi Paajanen, jotka myöskin on tänään sitten, tai täällä viikonlopun aikaan ollut kuskeina ajamassa. Ja on saatu hyvä porukka ja semmoinen, että on just, että junnukuskeja ja heille ehkä välillä vähän haastavampia kohtia. Ja sitten taas mestarit vetää sitten vielä ehkä muutaman vähän niin kuin isomman jutun, niin saadaan semmoinen hieno porrastus siihen. Joo, ja tosissaan tämä on kauppakeskus Myllyn keskusaukiolla, ja äsken päättyneen esityksen perusteella, niin ihmisiä on, jos ei useita satoja, niin jopa tuhansia on käynyt katsoa viikonlopun aikana, ja mitä ohimennen kuuntelin yleisön kommentteja, niin kaikki tykkää. Joo, tosi mukava ollut huomata, ja täältä me ollaan saatu palautetta niin Myllyn toimiston puolesta kuin sitten näiltä yrittäjiltä, ketkä liikkeet on tässä ympärillä, että hekin on ollut iloisia siitä, että tämmöinen tapahtuma ja vetää väkeä, että tässä on jopa siitä tuli, että aamun ensimmäiset esitykset, vaikka ne on 1,5 tuntia kauppakeskuksen aukeamisen jälkeen ja yleensä vähän rauhallisempaa ja hiljaisempaa, niin silloin jo ollut porukkaa, ja tässä on tosiaan 2 tasosta näkee radalle, ja kyllä ei me olla tarkkoja katsojalukua, tietenkään ei tiedetä, mutta kun täällä käy jo muutenkin 10 000 ihmisiä päivän aikana, niin kyllä tässä on ollut, siis puhutaan tuhansista. Ja tuossa en huomannut sanoa, että lauantai-päivällä meillä oli 2 fillaritrialikuskia täällä myöskin osana showta, eli Suomen mestarit oli täällä vetämässä omaa projektia ja osana showta, niin oli makea niin kuin lisä. Joo, ja tosissaan kerkisin myös nopeasti haastattelemaan sun yhteistyökumppaneita, ketkä on osallisena, ja kaikki oli tyytyväisiä ja sanoit, että on myös kaupallista ollut. Niin se ehkä povaa lisää, että tuleeko tulevaisuudessa lisää tapahtumia? No toi on tosi kiva kuulla, että oot käynyt kysymässä ja että on tämmönen tilanne, ja olen itsekin ymmärtänyt näin, että he olivat tyytyväisiä ollut. Ja
mitään varmaa tietenkään ei ole, mutta meni niin kuin todella hyvin ja täällä on tosi positiivinen henki ja ollaan puhuttu jo etukäteen kauppakeskus Myllyn kanssa, että mahdollisesti jatkoa, niin toivotaan, että tässä tulisi jonkinlainen perinne. Joo, ja siis radasta vielä, että siis tähän on kaikki rakennettu talkootöillä, tämä ei ole mikään valmis rata ja tämä on vaan tänne tehty, niin onko tässä jotain, mitä voidaan säilyttää seuraavaa tapahtumaa varten? No talkoilla tehtiin ja tosi iso urakka, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, niin kahtena yönä täällä on painettu hommia ja esimerkiksi Vianorilta on saatu renkaita tänne, traktorirenkaita lainaa ja Bauhausista saatiin trukkilavat käyttöön ja monta sata metriä lautaa ja lankkua ja useampi tuhat ruuvia käytetty ja näin. Ja, eli tuossa on, niin kuin, on kyllä tosi positiivinen suhtautuminen ollut näihin, että mitä materiaaleja me tarvitaan. Onninen Express tuli, sähkökaapelikelat sieltä ja Raision kaupunki on myöskin jeesannut tällaisella niin kuin just materiaaliin liittyvillä asioilla. Niin, mutta valitettavasti on semmoinen, että näitä ei kyllä hyödynnetä seuraavaksi. Eli nyt vaan tästä alkaa sitten tiukka yö, milloin puretaan nämä pois ja pitää olla tässä sunnuntai-maanantain välisen yön näillä tilat tyhjänä ja hetkeksi aikaa maanantaihin asti saadaan varastoida, mutta sitten täytyy jäädä nekin pois. No siis seuraavassa tapahtumassa se tarkoittaa sitä, että on tästä opittu uuden näköinen rata, uudet haasteet ja hyvällä tsempillä. Juuri näin ja jos mä nyt tästä luettelen, niin muistikuvieni mukaan tähän käytettiin 120 trukkilavaa, hieman vajaa 500 metriä lautaa, pikkasen vajaa 200 metriä lankkua, noin 2500 ruuvia, olisikohan täällä ollut 6 traktorirengasta ja sitten no kaapelikeloja nyt ei hyödynnetty loppupeleissä niin paljon kuin piti, mutta kyllä niitäkin täällä oli, että kyllä tässä ihan materiaalia ja tietoa tuli paljon lisää nyt yleisesti itsellä trajalista ja Hindreni joo on tosi iso apu niin kun, ja suunniteltiin jo seuraavaa ja tapahtumaa ja muidenkin kuskien kanssa käytiin läpi, niin, että minkälaisia juttuja, mutta positiivista palautetta. Joo, ja loppu varmaan vielä terveiset yleisölle ja kiitokset yhteistyökumppaneille ja Facebookin ja sosiaalisen median kautta varmaan saa tietää lisää seuraavista tapahtumista, jos ja kun niitä tulee. Joo, tosi iso kiitos kaikille kyllä, että ei tätä yksi ihminen tee, eikä tee kaksi, eikä muutamakaan. Että kyllä täällä on useampi 10 henkilöä ollut tekemässä hommia ja yhteistyökumppanit mukana. Ja kauppakeskus Myllyyn liittyvissä sosiaalisissa medioissa on ainakin tietoa tästä, eli nettisivuilla, Facebookissa ja YouTube-kanavalla, niin sieltä löytyy lisäinfoa, ainakin tästä tapahtumasta. Joo, tosi paljon kiitos Marko Vihriä, Myllyn ja pari muun moottoriurheilutapahtuman promoottori. Ei muuta kuin tsemppiä kauteen ja hieno tapahtuma. Kiitos paljon. Kiitos.